Rokotukset on yksi nykylääketieteen merkittävimmistä keksinnöistä. Ihan ällistyttävällä tavalla rokotukset on vähentänyt sekä lasten että aikuisten sairastuvuutta ja kuolleisuutta. Suomalaisessa rokotusohjelmassa olevien rokotusten vakavat haittavaikutukset on erittäin harvinaisia. Tästä näkökulmasta rokotekriittisyydessä ei oikeastaan ole järkeä, tai sitä ei voida pitää perusteltuna. On kuitenkin niin, että rokotusten menestys on oikeastaan tehnyt niiden vaikutukset näkymättömiksi, koska emme enää näe näitä kulkutauteja. Samanaikaisesti rokotusten todellisista, mutta myös oletetuista tai keksityistä haittavaikutuksista on saatu paljon tietoa mediassa, niin sosiaalisessa mediassa kuin perinteisessä mediassa. Tästä näkökulmasta on ymmärrettävä, että monet perheet epäröivät lastensa rokottamista. Meidän lääketieteen ammattilaisten tehtävänä on tarjota perheille tutkittua, punnittua, oikeaa tietoa rokotusten haitoista ja niiden hyödyistä, jotta perheet voi tehdä todellisia näyttöön perustuvia oikeita päätöksiä lastensa terveyden turvaamiseksi.